Jos mä suutun, niin mä suutun kahdesta asiasta. Ensimmäinen on se, että jos yritetään kehua ja sanoa, että sä oot nuorekas. Siis minkä ihmeen takia nuoruus ja kokemattomuus on se juttu. Kun se, mistä meidän maailma tällä hetkellä kärsii eniten, on aikuisuuden puute. Ja sitten toisekseen mä suutun siitä, jos aletaan antaa neuvoja siitä, että miten korjata vartalon virheet. Koska mä en voi ymmärtää, että miten ihminen voi syntyä sekundana. Ihminen voi syntyä niin, että hän on epämukava ruumiinsa kanssa tai väärässä sukupuolessa, mutta ihmiset ei ole kakkoslaatua, vaan on ykköslaatua aina. Suomen ruotsalaisilla on mun mielestä todella kaunis hyvästely. Sköt om dig. Pidä huoli itsestäsi.